No niin, morjesta vaan taas kaikille mun katsojille. Mun nimi on Phil Futsu jälleen kerran. Ja nyt tulee tällainen pikkunen päivitys tähän kohtaan. Miksi tässä on nyt edessä on Facebook-fanisivu? Tää koskee tosi tärkeää hommaa. Nyt jos tällä hetkellä jos menee täältä tälleen, menatkaa hetkonen. Näin. Niin meillä on täällä toinen Facebook-fanisivu. Wood, sekin on FinFutsun fanisivu. 124 tykkäystä. Miksi mulla on niinku kaksi niinku? No, asiahan on hyvin yksinkertainen. Jotkut taittaa, no en mä tiedä, ei kukaan varmaan tiedä, mutta tiedä. Niin mulla on ollut lukittuna mun Facebook-juttu jostain syystä, mä en jaksin ikinä avata sitä, vaikka se oli piru helppoa, mun ei tänne kuvattaa salasanointi tälleen. Eli mulla oli 2 kuukautta oli mun Facebook-fanisivu oli pois käytöstä, ja siitä syystä mä en sitten tein sen uuden sivun siitä, ja nyt mä pyydän teitä kaikki, ketkä on laikannut sieltä 70 kohdalta, tai sieltä mistä, siellä nyt missä on 70 jotain laikki, eli siinä vanhemmalla sivulla, niin te kaikki nyt hyppäätte sieltä linkistä, tulette sieltä linkistä, ja se sulkeutuu se toinen, missä on vähemmän laikkeja, ja tulee enemmän likeä tälle tykkäyssivulle. Tulette tänne likemään, jos haluatte laikata Facebook-fanisivusta, koska se toinen fanisivu, tämä suljetaan juuri nytten. Ja ei mulla ollut mitään muuta. Käykää tsekkaa descriptionista linkki. Mä en tiedä, tuukko mä uppaa tänään mitään muuta pelivideoita, mutta mä olin FinFutsun kaikille hyvää päivät, koska se on morjens!